Terve kaikille YouTubeenä kansalaisille. Tässä on mun vlogi. Eikä se sisällä mitään. Joo, tää on tosissaan ihan harjoitusvlogi ja mä niin kun tässä vähän mietin, että mitäs mä nyt kertoisin. No, tässä on tämmönen kynttilä. Tän postauksen aihe on, että mitä mun pöydällä on. Tällä hetkellä keittiön pöydällä on iPad. iPad 2 ei ole mikään kovin hyvä, ei pyöritä Clash of Clansia enää, jos on liikaa kamaa siellä. Sitten tässä on tulitikkuja iPadille, nahkalaukku. Laitetaan iPadi sinne. Ja tosissaan sitten kaikki mun tilaajat voitte lähettää kaikkia, kaikkia niin kuin ihania kysymyksiä ja kaikkea sellaista. Mä lupaan vastata joka ikiseen kysymykseen. Henkilökohtainen K+ se tiedotteeni. En tiedä. Vanhoja koulukuvia. Ah, näyttää olikin pinja. Sitten täältä löytyy tämmönen pöytä. Hei, tervetuloa mun kodin tänne olkkariin. Täällä on mulla tietokone käynnissä. Oho, nyt se oikein näy. Tämmönen ihan vaan tämmönen PC-tietokone. Siinä on nyt renderöityy tommonen video. Siinä kestää oikein 3 tuntia. Tosi pitkään siinä kestää. Niin, voi. Täällä meillä on aito koira, Rita-niminen. No, hyvää huomenta, Rita. Me ollaan tässä vähän ajateltu Ritan kanssa mennä ulos lenkillä. Hei, jatketaan sitten sieltä.